Ruotsista on löytynyt sukellusveneen hylky. Asiasta on videokuvaa expressen.se-sivulla. Ja uutisten mukaan hylky ei ole kovin vanha ja sukellusveneessä on kaksi propellia ja sukellusveneen nämä luukut ja kannet ovat kiinni, eli miehistö on sitten kuollut sinne sisälle ilmeisesti. Ja mitään hätäkutsua ei ole tietenkään lähetetty, koska kysymys on ollut salaisesta operaatiosta. Sukellusveneen kyljessä lukee tekstiä, joka viittaa itäiseen suurvaltaan, sen käyttämiä kirjaimia. Eli sukellusvene on Piip, ei saa sanoa maan nimeä. Sukellusvene on siis 3 kilometrin päästä rannasta, eikä sen tarkkaa sijaintia kerrota turvallisuussyistä. Ruotsin puolustusvoimat tutkii asiaa. Joo, ja siitä sitten on tuolla teksti-TV:ssäkin uutiset, että on löytynyt sukellusvene. Joo.